Moi. Ai se on vielä valmis. Okei. Mennyt kyllä vielä kauan. No mä oon tossa katsomassa 24. Mä just latasin sen uusimman tuotantokauden netistä, että mun täytyy nyt varmaan jäädä kotiin. No sähän voit katsoa sen myöhemminkin. Tuonne kun me sovittiin näitten kanssa. No mut en mä oikein tiedä, kun mä halusin nyt katsoa 24. Ei mennä kauan, toi on hyvä. No en mä tiedä, kyllä musta tuntuu, että mä jään nyt kotiin. Okei. Tuu sitten kauan. Kyllä. Yhteistyössä kauneimmat käsityöt. Berättar om sin nya karriär. Flera sportiv. Täysin kuitsa. Lähdetäänkö nyt vai heti? Joo. Moi, minä tässä. Mä voisinkin nyt lähteä teidän mukaan. Joo, me tullaan sinne, niin meillä menee joku vartti tässä, kun me käydään sinne. Noniin, nähdään sitten. Moi moi.